Tänään mulla on aiheena sukupuoliristiriitaa kokevien auttaminen terveydenhuollossa ja tähän on hyvä saada asiantuntijan näkemystä ylilääkäri nuorisopsykiatrian professori Riitta Kerttu Kaltialalta. Miten psykiatria näkee tämän ylipäänsä ajatuksen sukupuoli-identiteetistä, eli miten osataan erottaa tämä identiteetti tämmöisestä kulttuurisesti omaksutusta käsityksestä, mitä voi tulla vaikka sosiaalisesta mediasta ja kavereilta, niin miten sen erottaa tämmöisestä ikään kuin jonkinlaista sisäistetystä, joka ei välttämättä ole siis pysyvä identiteettiajatus, niin miten se tavallaan erottaa sitten semmoiseksi, että sitä nähdään pysyvämpänä? No oikeastaanhan me ei tiedetä, että mistä se sellainen identiteettikokemus, joka erkanee ihmisen biologisesta sukupuolesta, sellainen sukupuoli-identiteettikokemus, jota tuntuu, että olen jotakin muuta kuin miltä tämä keho näyttää, niin eihän me tiedetä, mistä se kumpuaa. Ei ole osoitettu, että mitään tällaista niin kuin geneettistä tai hormonaalista tai keskushermoston rakenteeseen ja siellä niin kuin keskushermoston toimintaan liittyvä, joka niin kuin olisi tämmöinen selkeä biologinen markkeri, eikä toisaalta selkeästi ole mitään niin kuin psykologistakaan tiettyä tekijää, joka sen kokemuksen aiheuttaa. Että sehän on asia, josta niin kuin myöskin ikään kuin käydään sellaista debattia, että onko niin, että ihmisellä on sisäinen kokemus sukupuoli-identiteetistä ja se sitten kuoriutuu esille, vai onko niin, että sukupuoli-identiteetti rakentuu ihan niin kuin kaikki muutkin identiteetin osa-alueet, niin ihmisen elämän historian aikana vuorovaikutuksessa ympäristöön ja muihin ihmisiin, jolloin tietysti tullaan siihen, että ainahan kulttuuriset seikat vaikuttaa meidän identiteettikokemuksen kaikkiin osa-alueisiin, miksipä siis ei sukupuoli-identiteettiinkin. Joo, niin sitä mä just mietin, että miten osataan erottaa nämä, jotka saattaa olla vaikka traumataustaisia tai neuroepätyypillistä tai sitten voi olla homoseksuaaleja, niin miten erottaa sitten heistä, jolle sopii nimenomaan tämä transdiagnoosi, kun on ilmeisesti tiedossa, että voi olla vaikka ulkopuolisuuden tunnetta tai semmoista, että ei samastu näihin sosiaalisiin rooliodotuksiin, niin voi sitä kautta tulla ajatus, että ei ole omaa biologista sukupuolta. Nuoruusikäisille varsinkin, koska nuoruusikä on semmoinen kehitysvaihe, jolloin ihmisen identiteettikehityksessä tapahtuu tosi paljon. Ja yleisesti ottaen nuorisopsykiatriassa me ajatellaan, että identiteetin vakiintuminen on nuoruusiän onnistuneen kehityksen lopputulos. Ja nuoruusiän kehityksen aikana kuuluu asiaan, että nuori hakee identiteettiään ja kokeilee erilaisia ikään kuin elää erilaisia identiteettivaihtoehtoja. Ja nuoruusikäisen identiteetti ylipäätään on vielä sillä lailla keskeneräinen, että toisin kuin aikuisella, niin nuori voi kokea itsensä ihan aidosti toisessa kontekstissa erilaisena kuin toisessa. Että semmoinen sirpaleisuus ja kontekstisidonnaisuus kuuluu nuoruusikäisen identiteettikokemukseen, toisin kuin aikuisella, joka yleensä kokee itsensä samanlaisena ja niin kuin tunnistaa itsensä samanlaiseksi ja tilanteista ja seurasta riippumatta ja kontekstista riippumatta, ja se niin kuin antaakin ihmiselle vahvuutta ja suuntaa elämässä, mutta nuoruusikäinen sitä vielä hakee. Ja sen takia nuorella sitten saattaa siihen identiteettikokemukseen tulla vaihteluitakin. Se saattaa olla sitten alttiimpi vaikutuksille, ulkoisille vaikutuksille kuin aikuisen identiteettikokemus. Ja sitten monenlaiset sellaiset asiat, jotka niin kuin esimerkiksi se, että sukupuoli-identiteetti on paljon keskusteluissa ja se on ilmassa, niin joskus saattaa näyttäytyä sellaisena nuorelle, että se on niin kuin myöskin ratkaisu sitten, kun on kasvukipuja ja muuta pahaa oloa. Että nämä asiat, mitä sä mainitsit, niin pitää ottaa huomioon, kun sitä arvioidaan, että onko mahdolliset korjaushoidot just ajankohtaisia ja onko niistä todennäköisesti henkilölle apua. Ja tällaisia asioita otetaan sitten huomioon. Joo, eli onko se tavallaan sitten ne keinot just tämmöinen keskustelutyyppinen tai tämmöinen? Joo, siis jos ajattelet nyt nimenomaan sitä, että miten sitä identiteettiä tutkitaan, niin kuin nyt yleensäkin mielenterveyteen ja psykologiaan liittyvissä asioissa, niin keskustelemallahan niitä asioita selvitetään, että psyykkisten toimintojen ja persoonallisuuden ja identiteetin alueella ei ole esimerkiksi jotain koetta tai yhtä koetta tai testiä olemassa, vaan keskustelemalla monelta kantilta eri näkökulmista. Ja alaikäisen kohdalla keskustellaan aina sekä nuoren että
hänen huoltajiensa kanssa tietysti, että saadaan tietoa nuoren varhaisemman vaiheen kehityksestä esimerkiksi, mitä ihmiset ei ehkä enää itse muista. Joo. Ynnä muuta. Huomioidaanko tuo neuroepätyypillisyys jotenkin sitten niin kuin tässä? No neuroepätyypillisyys on yksi asia, joka tosi paljon tulee tällä alalla, että kun Suomessa tuli ylipäänsä mahdolliseksi, tai tuli tämmöinen palvelu, että jo alaikäisenä voi tulla näihin sukupuoli-identiteetin tutkimuksiin ja harkitaan näitä mahdollisten korjaushoitojen ajankohtaisuutta ja soveltuvuutta, niin 2011 tuli mahdolliseksi niin kuin alaikäisille, että sitä ennen vasta täysi-ikäisenä saattoi hakeutua näihin tutkimuksiin. Niin kyllähän se heti kävi ilmi sitten jo ensimmäisenä vuosina, että poikkeuksellisen paljon esimerkiksi autismin kirjolla olevia nuoria tuli näihin tutkimuksiin. Että kun autismin kirjon esiintyvyys on karkeasti ottaen prosentin luokkaa väestössä, niin ensimmäisten vuosien aikana, jolloin pidemme tästä asiasta enemmän kirjaa, niin todettiin, että meillä oli yli 20% näistä näihin sukupuoli-identiteetin tutkimuksiin tulevista nuorista oli autismin kirjolla. Ja tämä asiahan on sitten havaittu kautta länsimaiden. Tästä on puhuttu tosi paljon viime vuosina, että näillä nuoruusikäisillä ja jälkinuoruusikäisillä, jotka on jo juridisesti nuoria aikuisia, niin autismin kirjon häiriöt on paljon yliedustettuina. Ja se on asia, joka otetaan huomioon. Se ei ole semmoinen, että no okei, sulla on autismin kirjon häiriö, siispä sä et missään tapauksessa voi tarvita sukupuolen korjaushoitoja, vaan se on yksi asia tämän ihmisen persoonallisuudesta ja toimintakyvystä ja mielenterveydestä, joka otetaan siinä huomioon kokonaisuutta miettiessä. Eli onko se niin, että psykiatriassa ei ajatella varsinaisesti, että mikä ehkä yleisessä puheessa joskus törmää, että ihminen olisi niin kuin syntynyt väärään kehoon? No se ajatushan sisältää sen, että meillä olisi niin erikseen niin ihminen ja hänen kehonsa. Että kyllähän ihminen on tämä kokonaisuus, hänen psyykkinen, fyysinen ja sosiaalinen kokonaisuutensa ja olemassaolonsa. Että mä ehkä pidän tätä tämmöisenä populaarikulttuurin käsitteenä, tätä ajatusta, että jotenkin että ikään kuin minä olisin jotakin muuta, että ihminen on hänen psyykkisten ja fyysisten ja sosiaalisten ominaisuuksiensa kokonaisuus. No onko tässä diagnosoinnissa kriteerinä, että se sukupuoliristiriita tai ahdistus kohdistuu niin kuin fyysiseen kehoon, että se oma fyysinen keho ahdistaa, vai lasketaanko siihen myös tämä, että just sosiaalinen rooli tai tämmöinen niin kuin psyykkisempi minäkuvaan liittyvä ahdistus vai? No kun ihminen on siis niin kuin psyykkisen ja fyysisen ja sosiaalisen, siis tämmöinen psyykkisen, fyysisen ja sosiaalisen ulottuvuuden muodostama kokonaisuus, niin totta kai niitä mietitään niin kuin kaikkia. Joo. Mutta että ehkä niin kuin, jos ihmistä ahdistaa vaan niin kuin vaikka naisen rooli, niin ehkä se ei ole niin kuin indikaatio muokata hänen kehoaan, vaan miettiä, että miten voisi vapautua sellaisesta kokemastaan kahleista tai haluaako esimerkiksi ehkä yrittää vaikuttaa koko yhteiskuntaan, että naisten asema ja liikkumatila lisääntyisi, tai onko omassa elämässä tehtävä jotakin ratkaisuja, että kyllähän tässä nyt kuitenkin puhutaan siis vahvasti kehollisuudesta. Joo, niin onko suurimmalla osalla kuitenkin potilaista semmoista ihan niin kuin inhoa sitä fyysistä kehoa kohtaan tavallaan, tai jonkinlaista, että se ei tunnu omalta? No niillä nuorilla, jotka hakeutuu sukupuoli-identiteetin tutkimuksiin ja niihin hakeudutaan sillä ajatuksella, että he ovat tykönään ajatelleet, että fyysisiä sukupuoliominaisuuksia muokkaavat hoidot nyt olisivat ajankohtaisia ja tekisivät heidän elämästään parempaa, niin heillä on tosi monenlaisia ongelmia, lähtökohtia ja myös ongelmia ja myös aika vakavia mielenterveydellisiä häiriöitä. Että sitä ei ehkä ihan voi sillä lailla luonnehtia. Joo. Niin tosiaan saat kertoa, että vuonna 2011 lapset pääsivät hoidon piiriin Suomessa, mistä se tuli se ajatus, että halutaan kuitenkin jo lapsia hoitaa, että ei pelkkä niin terapia esimerkiksi riitä tähän ristiriitakokemukseen alaikäisillä? No aikaisemmin keskityttiinkin niin kuin lasten ja nuoruusikäisten kohdalla mahdollisten samanaikaisten
ja mahdollisten laajempien psykososiaalisten ongelmien tunnistamiseen ja mahdollisten psykiatristen häiriöiden hoitoon ja seurattiin tätä tilannetta. Katsottiin, että vallitsi tämmöinen konsensus, että identiteettikehitys nyt voi olla niin vakaa aina aikaisintaan aikuisuudessa, että sen pohjalta voisi näitä fyysisiä sukupuoliominaisuuksia muokkaavia hoitoja tehdä, koska siinä kuitenkin lääketieteellistä osaamista käytetään niin kuin terveeseen kehoon kajoamiseen ja niillä on sivuvaikutuksensa, mikä tarkoittaa sitä, että se ihan fyysisen terveyden näkökulmasta tilanne on sen jälkeen huonompi. No, sitten Hollannissa oli mietitty tätä asiaa ja siellä oli kehitelty sitten jo 90-luvulta alkaen tällaista ajatusta, että kun monet aikuiset, jotka sitten hakeutuivat näihin tutkimuksiin ja hoitoihin, niin kertoivat jo nuoruusiästä saakka kokeneensa sukupuolensa sillä tavalla, joka vaati sitten niitä hoitotoimenpiteitä, niin voisiko olettaa, että se on niin kuin vakiintunut jo aikaisemmin ja voitaisiinko lähteä siitä, että jos lähdetään niin kuin tekemään näitä kehoon muokkaavia hoitoja jo aikaisemmin, niin saataisiin niin sanotusti luonnollisempi lopputulos, eli ikään kuin jos meillä on biologinen tyttö, joka kokee olevansa poika, niin hänestä saataisiin selkeästi maskuliininen, ulkonäöltään maskuliininen henkilö ilman, että tarvitsee esimerkiksi tehdä rintakehän maskulinisaatiota, eli niin kuin kirurgisesti muokata sitä, että naiselliset rinnanmuodot on jo kehittyneet. Esimerkkinä tämä nyt vaikka siitä. Mutta siinähän tietysti oli hirveän vahvasti semmoinen ajatus, että miehen tai naisen ulkomuodon pitää olla tietynlainen. Että se on tietyllä tavalla ihan ristiriidassa sen kanssa, kun me nykyään ajatellaan, että on tärkeää, että meitä on monenlaisia ja monennäköisiä ja miehet ja naiset saa olla erilaisia sekä niin kuin fyysisiltä ja ulkoiselta olemukseltaan että sitten niin kuin psykologiselta ja sosiaaliselta toiminnaltaan. Niin tietyllä tavalla se, että on valtava painotus sille, että ihmisistä pitää saada ihan tietyn näköisiä, niin sehän on itse asiassa tämän kanssa ristiriidassa. Mutta siinä alun perin sitä kovasti ajateltiin ja uskottiin, että sen kylkiäisenä tulee sitten parempi mielenterveys ja elämänlaatu. Mutta sitten hollantilaiset julkistivat tästä sitten lopulta niin kuin pienet tutkimukset 2010-luvun alkuvuosina ja sen jälkeen tämä kiinnostus tähän asiaan räjähti ilmoille ihan valtavana, että voitaisiin lähteä näitä fyysisiä hoitoja tekemään jo aikaisemmin. Ja niihin aikoihin meillä Suomessakin käynnistyi tämä keskustelu, että onko se niin kuin ikärasismia, kun alle 18-vuotias ei pääse näihin tutkimuksiin, että onko siihen jotain perustelua vai onko se jotenkin niin kuin mielivaltaa, että pitää odottaa täysi-ikäisyyttä. Ja tässä voin kertoa, että tämä ei varsinaisesti noussut niin kuin suomalaisesta lasten- ja nuorisopsykiatriasta, koska me olimme ihan tyytyväisiä tähän lähtökohtaan, että identiteetin vakiintuminen on nuoruusiän kehityksen lopputulos. Mutta tähän tuli siis aika lailla ihan poliittista painostusta virkamies- tai niin kuin poliittisesta päätöksenteosta ja virkamieskoneistosta ja sitten niin kuin tämmöisistä etujärjestöjen suunnalta ja aikuispsykiatrialta, jonne sitten oli tietysti niitä alaikäisiä jonkin verran niin kuin vuosien varrella pyrkinyt. Ja ehkä siinä se keskustelu koski aluksi sitä, että päästä tutkimuksiin, mutta totta kai se on ihan selvää, että jos pääsee tutkimuksiin, niin sitten saattaa tulla sellainen tilanne eteen, että pitää ratkaista, aloitetaanko hoitoja. Että se tavallaan vähän niin kuin vaan tuli. Ja se tuli tänne meille täysin, koska aikuistenkin osalta nämä tutkimukset, jotka voi johtaa noihin fyysisiin hoitoihin, niin on keskitetty täysiin ja HUSiin. No luonnollisesti me sitten otettiin selvää, että mitä tästä maailmalla puhutaan ja mitä muualla tehdään ja mitä tieteellinen kirjallisuus sanoo ja valmistauduttiin tekemään samalla tavalla. Ja näihin aikoihin sitten tämä niin sanottu Hollannin hoitomalli oli sitten tämmöinen tosi kuuma uutuus. Mutta nyt on kuitenkin käynyt niin, että kun siitä on vuosia kulunut, niin on todettu, että ne alkuperäiset tutkimukset Hollannissa, ne ei ollut erikoisen korkealaatuisia. Niissä oli monia ongelmia niin kuin tieteellisen tiedon luotettavuuden kannalta, valikoitu aineisto ja mittarien käyttö ja kato ja raportointitapa. Niissä oli kaikennäköisiä ongelmia voi sanoa tänä päivänä, että ne oli tämmöisiä niin kuin innovatiivisia pilottitutkimuksia, mutta ilman muuta olisi ollut tärkeää niin kuin aina innovatiivisten uutuuksien kohdalla, että sitten seuraa niin kuin tiukempaa tieteellistä tutkimusta, joka on niin kuin luotettavampaa tiedon tuotannon kannalta, niin se jäi kyllä tekemättä, että näistä innostuttiin näistä hoidoista ilman, että niistä oli tehty asianmukaisia tutkimuksia. Ja nyttemmin sitten on alettu keskustella myöskin haitoista, jotka osaltaan liittyy siihen, että
hoitojen aloittamisen kynnystä on joissakin maissa laskettu hyvin vähäiseksi, että nuoria ei tutkita asianmukaisella tavalla ja samanaikaisia liitännäisongelmia ei hoideta, eikä mietitä sitä mahdollisuutta, että tämä sukupuoleen liittyvä ahdistus saattaisi kummuta jostakin muusta ongelmasta, joka pitäisi hoitaa ensin. Ja sen takia tietenkin tulee myös niin kuin sellaisia lopputuloksia, että hoito ei täytä niitä odotuksia esimerkiksi hyvinvoinnin kannalta, mitä sille on asetettu. Ja sitten ylipäänsä tietysti se, että nuoruusikäinen on edelleen keskeneräinen ja nuoruusiän identiteettikehitys hiljalleen nuoruusiän aikana rakentuu, että vaikka me puhuttaisiin sitten sellaisista potilaista ja tutkittavista, jotka on psyykkisesti hyvin terveitä, niin aina meillä nuorten kohdalla se riski jää, että kun se identiteettikehitys on vielä kesken. Joo. Niin hoidetaanko Suomessa sitten alle 16-vuotiaita jo? Annetaanko niinku fyysisiä hoitoja jo alle 16-vuotiaille? Palveluvalikoimaneuvoston suosituksen mukaan, niin jos meillä on sellainen tilanne, että huolellisten tutkimusten jälkeen me ollaan vakuuttuneita lääketieteellisillä kliinisillä perusteilla, että alaikäinen hyötyisi näistä hoidoista, niin ne eivät ole kiellettyjä. Joo. Mutta käytännössähän meillä on Suomessa aina ollut se tilanne, että suurin osa nuorista, jotka sitten lähetteen saavat ja näihin tutkimuksiin tulevat, niin ne on esimerkiksi puberteettikehityksen osalta jo niin pitkällä, että tällaista niin sanottua puberteetin jarruttamista ei voi enää toteuttaa, kun se fyysinen kehitys on niin kuin jo mennyt läpi. No silloin me puhutaan sitten siitä, että onko ajankohtaista ja perusteltua harkita näitä vastakkaisen sukupuoliominaisuuksia tuottavia hormonaalisia hoitoja. Ja niissä nyt lähempänä täysikäisyyttä käytännössä ehkä sieltä 16 jälkeen pidetään mahdollisena, mutta korostan ehdottomasti, että Suomessa hoitopäätökset on yksilöllisiä ja perustuu aina huolelliseen moniammatilliseen tutkimukseen tämän potilaan kohdalla. Että meillä ei ole mitään sellaista, että tässä tilanteessa aina kaikille tehdään näin. Joo, eli ilmeisesti aika määrätkin on sitä aika pieniä, sitten olisi hyvin nuoria sitten. Joo, on ne. Joo. Yleensäkin siis terveydenhuollossa, niin eihän se, että voidaan todeta joku tauti, niin siitä äärimmäisen harvoin seuraa, että siihen on olemassa vain yksi ja ainoastaan tämä hoito, joka on ihan välttämätön. Koska jonkun sairauden, taudin tai häiriön toteaminen jollakin tietyllä potilaalla, niin se on niin kuin alku, että mitä voidaan harkita sitten hoitovaihtoehtoja. Me tiedetään, että ne tepsii tähän asiaan, mutta sitten pitää aina huomioida sen potilaan yksilöllinen tilanne. Joo. Tämä hoitojen kysyntä on kasvanut yli 10-kertaiseksi tuosta 2010-luvun alusta, eli viimeisen 15 vuoden aikana. Niin onko se nyt vaikka tänä vuonna tai viime vuonna edelleen kasvussa vai onko tässä nyt jotain tuoretta muutoksia? Tai? Ehkä näyttäisi siltä, että ei se ole nyt liikahtanut sitten ihan viimeisen 2-3 vuoden aikana enää sinne eikä tänne. Joo. Eli tälleen niin kuin vähän tasoittunut semmoinen nousukäyrä. Joo. Joo. Alaikäisten osalta. Joo. Ja oliko se, että suurin kysyntä onkin sitten nuorilla? No suurin osa kysyntä on itse asiassa niin kuin 18-22-vuotiailla jälkinuoruusikäisillä. Siis nuorisopsykiatrian näkökulmasta se kuuluu vielä nuoruusien kehitysvaiheeseen, kun vaikka meillä niin kuin 18 vuotta on juridinen ikäraja, että tätä tulee virallisesti aikuiseksi. Eihän nuoruusien kehitys yhtäkkiä niin kuin sulkeudu siinä yhdessä yössä. Että nuoruusien kehitystehtävät jatkuu vielä ja nuorisopsykiatrian näkökulmasta nämä ikävuodet sinne 20, vähän päälle 20, niin ne on niin kuin myöhäisnuoruusiän. Käytetään myöhäisnuoruusikä tai jälkinuoruusikä termiä sen aikaan. Osaatko sä sitten sanoa näistä vähän vanhemmista, että onko se kysyntä siellä sitten kans tasaantunut? No kyllä se nyt oli vielä nousussa tässä 20-luvun alkupuolella, mutta en uskalla nyt ihan sanoa, en ole sitten ihan kysynyt, että vaikka pari viime vuotta. Joo. Niin oliko se suurin kysyntä kuitenkin nuorilla aikuisilla, että ne ei ole enää ihan? Joo, näillä jälkinuoruusikäisillä, heitä on siis enemmän kuin näitä alaikäisiä nuoria. Joo. No käykö niin välillä, että ne hormonit, kun alkaa käyttää vastakkaisen sukupuolen hormoneja, ne ei aina toimi niin kuin potilas odottaa, että mä oon kuullut tämmöisestä testotaikinasta, että keskivartaloimisesti voi tulla vähän ei tottuu löllyrä iho tai vaikka naisille testosteronin seurauksena tai sitten naisilla
testosteronin seurauksena hiukset alkaa lähteä tai tunnepuoli voi tulla yllätyksenä, että miten ne emootiot sitten toimii testosteronin vaikutuksena, niin onko se tämmöistä kuullut? Joo, siis totta kai. Eli tässä on se, että näillä hormonaalisilla hoidoilla on sekä toivottuja että ei-toivottuja vaikutuksia. Tutkimuksiin hakeutuvat potilaat yleensä toivovat, jos he ovat biologisesti miehiä ja toivovat feminisoivia vaikutuksia, ja jos ovat biologisesti naisia, niin maskulinisoivia vaikutuksia. Ja yleensä ne vaikutukset, jos me ajatellaan nyt vaikka näitä niin kuin maskuliiniseen suuntaan muutosta toivovia henkilöitä, niin he yleensä toivovat äänenmurrosta ja parran kasvua. Mutta he eivät tietenkään yleensä toivo aknen lisääntymistä, miestyyppistä kaljuisuutta tai keskivartalopulskistumista. Sen sijaan vaikkapa säärikarvotusta se voi tuntua maskuliiniselta ja positiiviselta muutokselta. Sitten jos ajattelee taas niin kuin, no joo, ja sitten tietysti kukaan ei tietenkään toivo genitaalialueen limakalvojen kuivumista ja surkastumista ja siihen liittyviä vaivoja, kuten niin kuin kutinaa ja kipuja ja haavautumisherkkyyttä ja tällaisia asioita, mutta ei ole mahdollista, että hormoneilla toteutettaisiin vain niin kuin tietyt muutokset kehoon ja toisia ei, että ne vaikuttaa niin kuin koko kehoon ja kaikkiin sellaisiin kudoksiin, mihin niillä on vaikutuspotentiaalia. Eikä niitä vaikutuksia voi sillä tavalla tilata, että minkä näköinen tulee, että se ulkonäöllinen lopputulema on yksilöllinen. Mutta toki siis mieshormoni testosteroni maskulinisoi biologista naiskehoa ja estrogeeni feminisoi biologista mieskehoa. Joo. No, mä yllätyin itse, kun mä kuulin, että hormoni ei annetakaan pelkästään pistoksina, vaan niin kuin on tämmöistä geelimuotoisia, niin se kuulostaa äkkiseltään ulkopuoliselle aika niin kuin tämmöiseltä, että se on aika helppo käyttää tai matala kynnys ehkä ottaa käyttöön, niin voiko siinä olla tämmöinen, että sitten ehkä se ei tunnu niin semmoiselta isolta jutulta tai enemmän muistuttaa kosmetiikkaa tai tämmöistä. No mä en ole tullut ajatelleeksi, että se annostelumuoto voisi niin kuin jotenkin sitten tai tietääkö he edes etukäteen, kynnystä. Että se on varmaan tietää. Kaikkeahan netistä ihmiset hakee tietoa tosi paljon nykyään ylipäänsäkin ennen kuin he asioivat terveydenhuollossa. Mutta tuollaista näkökulmaa mä en ole tullut ajatelleeksi. Joo, aivan. Mites sitten tämä hormoneille altistuminen, kun Turun Sanomissa oli tämä juttu tästä, ei ollut ihminen vaan koira, joka oli sairastunut, kun hänen omistajansa sai hormonikorvaushoitoa. Hän oli ilmeisesti ollut itse asiassa syöpä, että hänellä oli sitten se oma estrogeenin tuotanto sitten siitä kärsinyt, niin hän sai tämmöistä estradiolisuihketta ja tämä koiran nukkui omistajansa kyljessä sohvalla, niin onko tästä tietoa, että voiko ihminen altistua sitten toisen ihmisen estrogeenin tai testosteronituotteille, kun on näitä geelejä muun muassa? Joo, siis periaatteessa voi, jos on niin kuin läheisessä kontaktissa sen jälkeen, kun sitä on laitettu, että sopihan siinä nyt sillä lailla niin kuin varovainen olla, että sellaista läheisyyshygieniaa sitten noudattaa ennen kuin se on nimeytynyt. Joo. No onko kun sä oot pitkään ollut alalla, niin onko nuorten tai potilaiden käsitys ylipäänsä muuttunut tässä vuosien varrella suhteessa käsityksiin, että millaisia riskejä on, kun lähdetään tämmöisiin lääketieteellisiin interventioihin ja kehomuokkauksiin, että onko se muuttunut, että onko se jotenkin, pidetäänkö tämmöisiä hormonihoitoja tai leikkauksia niin jotenkin pikkujuttuna tai ymmärtääkö niin kuin nuoret sen, että ne ei ole välttämättä ihan kevyt tai peruuttamaton asia? Nuoruusikään kuuluu kerta kaikkiaan, niin kuin nuoruusiän olemukseen kuuluu tietty ehdottomuus ja semmoinen varmuus omasta mielipiteestä. Ja useimmiten nuoret, jotka on niin kuin tykönään tulleet siihen ajatukseen, että hänelle olisi nyt välttämätöntä ja ajankohtaista, jopa kiireellistä saada näitä fyysisiä sukupuoliominaisuuksia muokkaavia hoitoja, niin he ei aina ole kauhean avoimia keskustelemaan tai halukkaita kuulemaan sitten niin kuin riskipuolista ja mahdollisista haitoista. Sitten tietysti yleisesti tiedetään, että nuoruusikäisten on, koska sitä elettyä elämää ei ole vielä niin kauhean paljon takana, niin sellaisten riskien ajatteleminen, jotka aktualisoituu niin kuin 10 tai 20 vuoden päästä, eihän ne yleensäkään ole nuorille niin kuin sellainen päätöksenteon keskeisimpiä vipuvarsia, että niin kuin mahdollisista haittapuolista keskusteleminen on sellainen asia, jonka nuoret usein haluaisi sivuuttaa.
onko tässä ollut mitään muutosta vai onko se tavallaan, että nuoret on nuoria ollut tässä vuosien varrella? Ei tässä ole mitään muutosta. Joo. Ja toisaalta tiedetään, että osa ihmisistä myöskin jo lähdettyään näihin hoitoihin, niin sitten kuitenkin erilaisista syistä vetäytyy niistä poissa. Ja sekin on monimutkainen asia, että on olemassa ihmisiä, jotka selkeästi niin kuin katuu sitä ja toteaa, että oli ihan väärä ratkaisu ja toivoo, että saisivat apua korjautuakseen takaisin. On olemassa ihmisiä, jotka niin kuin jättäytyvät poissa, jättävät hoidon kesken ja katoavat horisontista, emmekä tiedä palvelujärjestelmässä, että mikä on sitten, muuttuiko se identiteettikokemus, eikö ollutkaan hyvä elää siinä uudessa identiteetissä ja kehollisessa olemuksessa, tuliko niin kiusallisia sivuvaikutuksia hoidosta, että niitä ei kuitenkaan kestä, vaikka sinänsä olisi ajatellut, että se identiteetti olisi tukenutkin, tai onko joku sitten ehkä niin kuin ajattelee, että nämä muutokset nyt mulle riitti. Me ei voida tarkkaan sitä tietää, koska suurin osa sellaisesta tutkimuksesta, jossa ihmiset ovat keskeyttäneet hoidot, niin he ovat myös kadonneet horisontista, eikä ole voitu kysyä täsmälleen ottaen, mitkä kaikki syyt siihen johti. Joo. Niin, Mutta näitä kuitenkin siis on, että aikaisemmin puhuttiin aina, että tosi harvat katuu niin kuin näihin hoitoihin lähtemistä, mutta se perustui sitten sellaiseen, että potilaita oli tutkittu ja mietitty tosi huolellisesti. Ja jos nyt niin kuin globaalilla tasolla monissa maissa se hoitojen aloittamisen kynnys on laskenut ja niitä aloitetaan nuoremmille ihmisille, joiden identiteettikehitys noin niin kuin lähtökohtaisesti todennäköisesti on vielä rakentumisvaiheessa, niin on todennäköistä, että niitä ihmisiä, jotka huomaa, että ratkaisu ei ollut hyvä tai vetäytyy siitä, niin niitä luultavasti tulee enemmän ja tuoreimmissa tutkimuksissa niitä onkin paljon enemmän kuin niitä ihan vanhojen tutkimusten, jossa puhuttiin vain niistä, jotka tuli takaisin sanomaan, että joo. Niin toi seurantatieto olisi kiinnostavaa, että miten kokee vaikka 10 vuoden päästä tai vaikka 20 vuoden päästä, että kun on pidempään vaikkapa vastakkaisen sukupuolihormoneja käyttäneet, miten kokee ne vaikutukset. Onko kuitenkin näistä, jotka pysyy järjestelmässä, niin onko heistä tämmöistä pidempiaikaista seurantaa, jotka ei katoa jonnekin? No tollainen seurantatieto, joka pystyisi sanomaan niin kuin ihan oikeasti niin kuin jotain prosenttiosuuksia näin ja näin, monella hyvällä menee näin ja näin ja näin, isolla osalla näin, niin sitä oikeastaan niin kuin käytännössä ole, että tutkimuksen laatu tällä alueella ylipäätään aika huonolaatuista ja niistä on kadonnut hirveän paljon ihmisiä. Että olisi kiva. Tietysti ihan sitten taas niin kuin elävästä elämästä ja yksilöiden tasolla tiedetään, että luonnollisesti on olemassa ihmisiä, jotka hyötyy niin kuin tosi paljon, että se on se elämässä se ratkaiseva tekijä. Ja sen takia varmasti niin kuin palvelua terveydenhuollossa ja vieläpä julkisin varoin edelleen tarjotaan. Mutta että ei tietenkään kaikille käy niin hyvin. Joo. Ja tässä on niin paljon epävarmuustekijöitä tässä asiassa. Mutta siis totta kai jotkut ihmiset hyötyvät ja tiedetään erilaisista syistä ja ollaan tunnettu joitakin henkilöitä pitkiä aikoja ja hyvin tiedetään, että tämä on ollut ratkaisevan tärkeää ja sujuu. Joo. Niin jo. Voiko sanoa, että nämä hormoniblokkerikysymykset koskevat enemmän muita maita kuin Suomea, että jos Suomessa on vähemmän heitä, jotka on ihan jo tosi ennen puberteettia alkanut hoitaa tai oikeastaan siinä niin kuin puberteettikehityksen käynnistymisen jälkeen melko aikaisissa vaiheissa, että ei niitä suositella ennen kuin koko puberteetti on tullut. Et sitten on syntynyt tässä lieveilmiönä semmoinen niin kuin tietty semmoinen puberteettipelko, siitäkin hiukan keskustellaan, että pelätään ihan kauhuissaan, että mitä kamalaa tämä puberteetti tuo mukanaan, niin puberteetti on kuitenkin niin kuin luonnollinen, kaikille nisäkkäille tulee se mitään syytä sellaiseen pelkoon ei ole, ja koska se voi niin ratkaisevalla tavalla vaikuttaa siihen sukupuoli-identiteettikokemukseen ja ylipäätään niin kuin jonkunlaisen aikuistyyppisen identiteetin rakentumisen alkamiseen, niin alle puberteetti-ikäisille siis ei suositella sitä jarruttamista, mutta puberteetin käynnistymisen jälkeen. Joo, kun mä just mietin sitä, että identiteetin lisäksi niin kehittyykö edes sitten seksuaalisuus ja sukuelimet sitten, jos liian aikaisin estetään se murrosiän, että onko se tosiaan... Siis ei tietenkään, että se, koska se ihminen on kokonaisuus, niin ne sukupuolihormonit, joiden toiminta aktivoituu puberteetissa, niin ne aiheuttaa niin kuin primaaristen sukupuoliominaisuuksien, siis sukukypsyyden, että pystyy niin kuin tuottaa jälkeläisiä, että tulee niin kuin munasarjat alkaa toimia tai kivekset tuottaa siittiöitä.
genitaalien kasvamisen ulkoisiin aikuistyyppisiin genitaalien mittoihin, sekundaariset sukupuoliominaisuudet, niin kuin kehon muodot, naisen kurvikkaamman ja miehen sitten harteikkaamman kehon muodon ja rintojen pyöristymisen ja erilaisia muita ulkoisia ominaisuuksia. Ja sukupuolisteroidit vaikuttaa aivojen kehitykseen. Ne vaikuttaa aivan ratkaisevalla tavalla kognitiiviseen kehitykseen, ihan kognitiivisten toimintojen kehittymiseen ja emotionaaliseen kehittymiseen, eli ajatteluun ja tunne-elämään. Se on hyvin kokonaisvaltainen. Ja jos niiden toiminta estetään, niin silloin estetään niin kuin kaikkea tätä. Ja me itse asiassa ei tiedetä kovin tarkkaan sitäkään, että jos kognitiivinen ja tunne-elämän kehitys myös sitten hidastuu ja estyy, niin onko siellä esimerkiksi, siis todennäköisesti on sellaisia aikaikkunoita, joissa tiettyjä asioita pitäisi tapahtua, ja voivatko ne sitten tapahtua, kompensoituuko se jälkikäteen vai ei, niin tätä asiaa ei itse asiassa tiedetä. Eli siellä voi olla siellä on odotettavissa vaikutuksia kognitiiviseen ja emotionaaliseen kehitykseen, josta me ei ihan tarkkaan tiedetä, että kompensoituuko ne sitten, jos myöhemmin, kun on blokeerattu just sitä aikaa, kun niiden piti kehittyä, niin lähteekö ne kehittymään joko omien luonnollisten hormonien alkamisen tai sitten ulkopuolelta annettujen hormonien antamisen seurauksena samalla tavalla vai eivät. Ja mitä se vaikuttaa, se puberteetin jarruttaminen itse siihen identiteettikehitykseen näin ollen. Mutta sitten taas fyysisten ominaisuuksien alueella, niin ei toki esimerkiksi, jos me ajatellaan nyt henkilö, joka toivoo muutosta feminiiniseen suuntaan, niin jos ulkoiset genitaalit ei kehity miehen mittoihin, niin se sitten mutkistaa myös mahdollista myöhempää sukuelinkirurgista leikkausta, koska siellä genitaalialueella ei ole sitä kudosmateriaalia, jota käytettäisiin leikkauksen pohjana. Joo. Mutta ilmeisesti tällaista ei niinkään Suomessa sitä, että se on enemmän tuolla sitten Briteissä ja Hollannissa on No niin kuin meillä on ollut tosi vähän niitä niin aikaisin tutkimuksiinkaan tulevia, meillä on hyvin vähän tätä, mutta siis että näitä sitten on muissa maissa niin kuin sitten mietittävä niitä asioita. Joo. Niin tässä Hollannin alkuperäismallissa niin idea oli niin kuin ilmeisesti hoitaa niitä, jotka on lapsesta asti kokenut tätä sukupuoliristiriitaa, pitäisikö sitten hoitoja antaa vain niille? Oliko se tavallaan hyvä se alkuperäinen malli, että pitäisikö hoitaa vain niitä, jotka on siis oli se malli ainakin varmasti parempi kuin sellainen, että ajatellaan, että tilanne kuin tilanne, niin lähdetään tekemään jo tiettyjä hoitoja. Että kyllä se pitää yksilöllisesti, huolellisesti harkita, kenelle mikäkin käy. Mutta nykytiedon valossa on ehkä ollut liian huoletonta suhtautumista tähän turvallisuuteen ja näihin mahdollisiin haittavaikutusten pitkäaikaisuuteen, joista ei ole riittävää tietoa, ja ylipäänsä tämän puberteetin jarruttamishoidon merkityksestä koko identiteettikehitykselle itsessään. Sitten se ei ole täyttänyt niitä odotuksia, että psyykkinen hyvinvointi paranisi esimerkiksi mielenterveydellisten ongelmien vähenemisenä, ja päinvastoin näyttää siltä, että osalla psyykkinen vointi heikkenee itsessään sekin näiden niin sanottujen blokkerien aloittamisen seurauksena. Se asia on hyvin kompleksinen. Tutkimustieto siitä asiasta on hyvin olematonta ja huonolaatuista, ja koko hoitomallin turvallisuus on voimakkaasti kyseenalaistettu. No mitäs tämä WPATH tai VPATH-vuoto, onko se vaikuttanut tämmöiseen yleiseen keskusteluun tuolla kansainvälisissä keskusteluissa, että eikö VPATH kuitenkin pidetty tämmöisenä auktoriteettina näissä hoitosuosituksissa maailmalla, että silloin pari vuotta sitten tuli ilmi vähän jotain epätieteellisiä piirteitä, että tämmöiset VPATH-files julkaistiin vuosi sitten, mutta en ole nähnyt Suomen mediassa tästä mitään. Joo, nyt mun täytyykin ihan kysyä, että ootko sä jossakin aikaisemmassa jaksossa käsitellyt tätä, mikä tämä on tämä VPATH ja näitä fileseja, tätä vuotoa? Hyvin lyhyesti, mutta muistelen, että näiden väitteiden mukaan niin siellä olisi tämmöistä politisoitunutta, ei pelkästään asiantuntijat päässyt vaikuttamaan näihin ohjeistuksiin, ja tämmöisiä vähän kyseenalaisia ohjeistuksia, niin kuin vaikkapa just psykiatrisista häiriöistä tai kehitysvammaisille suositeltu hoitoja tai dissosiatiivisista häiriöistä kärsiville, ja se
tämmöistä niin kuin eettisten kysymysten vähättelytyyppistä? No joo, siis tämä WEPAThan on tämmöinen kansainvälinen järjestö, jonka asia on edistää niin kuin erilaisilla tavalla mä käytän tätä transgender-identifioituvien, eli ihmisten, jotka eri tavalla kokee sukupuolensa eri tavalla kuin heidän biologinen kehonsa, mutta se ei siis välttämättä ole niin kuin, että vastakkaisen sukupuoleen, vaan on monenlaisia identiteettikokemuksia. Ja siitä on käyty niin kuin debattia kansainvälisesti, että onko tämä järjestö nyt niin kuin tieteellinen asiantuntijajärjestö vai onko se enemmän edunvalvontajärjestö tai missä määrin se on edunvalvontajärjestö ja missä määrin se on poliittinen. Ja toi vuoto, johon viittaat, niin oli ehkä sellainen, että jotakin semmoisia asiakirjoja, joita julkistettiin erään tutkivan toimittajan toimesta, jotka sitten viittasi siihen, että se toiminta ei ehkä aina olisi ihan tiukasti pelkästään tieteellisellä pohjalla, ja niin kuin sanotaanko, että he voisivat neuvoa näitä lääketieteellisiä interventioita ilman, että siihen on sellainen tutkimusnäyttö, että siitä olisi näille ihmisille selkeää hyötyä ja se olisi turvallista ja hyödyllistä. Mutta ei siitä ole tosiaan ihan hirveän paljon Suomessa keskusteltu. Niin joo, Suomessa ei ole. Palveluvalikoimaneuvosto on antanut suosituksensa siitä, että millaisia hoitoja kuuluu ja muutenkin, että miten tämä fyysisten hoitojen harkinta ja toteuttaminen tulee toteuttaa, niin me noudatetaan näitä palveluvalikoimaneuvoston suosituksia. Joo. Joo. Ja vielä mainittakoon, että palveluvalikoimaneuvoston suositus kuitenkin perustui niin kuin erittäin laajaan ja huolelliseen taustatyöhön ja myöskin systemaattiseen kirjallisuuskatsaukseen näiden hoitojen sekä odotettavissa olevista eduista että riskeistä. Ja sen jälkeen tietysti niin on tullut tutkimusta alaikäisten osalta varsinkin aika paljonkin lisää, joka ei ole niitä päätelmiä voinut kumota. Eli tämä tutkimusnäyttö siitä, että tämmöinen matalalla kynnyksellä näiden fyysisten sukupuoliominaisuuksia muokkaavien hoitojen laajamittainen soveltaminen olisi hyvästä, niin se on ihan olematonta. Että jos alaikäisille lähdetään fyysisiä sukupuoliominaisuuksia muokkaavia hoitoja tekemään, niin sen pitää perustua tosi huolelliseen tilannearvioon ja hyvin niin kuin yksilölliseen päätöksentekoon. Aivan. Eli voisiko sanoa, että Suomessa on parempi tilanne kuin vaikka USAssa, että lääketiede on vapaampi tämmöisestä asenteellisesta politisoitumisesta? Mun mielestä on, että joku saattaa tietenkin olla eri mieltä, mutta mä ajattelen, että meillä potilasturvallisuuteen on kiinnitetty tosi paljon huomiota ja edellytetään, että potilaat on kaikki tilanne on arvioitu yksilöllisesti ja perusteellisesti ennen kuin niitä hoitoratkaisuja tehdään. Ja näissä sukupuoli-identiteettiin liittyvissä diagnooseissa nyt sitten nämä eri luokitusjärjestelmät, meillä on tämä ICD, joka on WHO, ja sitten psykiatrian alalla ja mielenterveysasioissa käytetään paljon tätä amerikkalaista DSM, niin ne on molemmat niin kuin mennyt siihen suuntaan, että se diagnoosi olisi kuvattu ja se olisi sellainen, että se ei niin kuin patologisoi identiteettejä, että se kuvaisi sitä tilaa, jonka takia niin kuin terveydenhuoltoon hakeutunut potilas toivoo saavansa ja ehkä tarvitsee hoitoja, mutta se ei niin kuin, ettei esimerkiksi leimaisi identiteettejä, että ajatellaan, että identiteetit ovat luonnollisia. Tähän on niin kuin sisäänrakennettuna tämmöinen ristiriita, että identiteetit itsessään on erilaisia identiteettejä, jotka on luonnollisia, ei pitäisi ajatella, että ne on tauteja, mutta sitten toisaalta toivotaan kuitenkin, tauteja tai häiriöitä, mutta sitten toisaalta kuitenkin halutaan niin kuin varmistaa, että potilailla on tietyissä tilanteissa mahdollisuus saada sitten hoitoja ja silloin pitää niin kuin olla tapa kommunikoida se ja asettaa diagnoosi. No okei, ne on kummassakin niin kuin pyritty sekä tässä DSM:ssä että ICD:ssä siihen, että niitä diagnooseja kuvattaisiin sillä tavalla, että ettei ne niin kuin leimaa. Mutta sitten toinen on, että ainakin tässä ICD:ssä nyt sitä niin kuin diagnoosin asettamisen rajoja myöskin lievennetään, että kun meillä nyt tässä ICD-10 tautiluokitellaan transsukupuolisuus ja siellä sanotaan, että pitäisi olla kokenut ainakin että pysyvästi kokee ainakin 2 vuotta. Ja tässä ICD-10 on nimenomaan, että kuuluvansa vastakkaiseen sukupuoleen. Niin sitten siinä ICD-11 on niin kuin selvästi
siinä on jätetty pois tämmöinen aikamäärä ja niin se on niin kuin lievempi ja sitten tietysti, että voi kokea itsensä monella eri tavalla. Että ne on vaan niin kuin erilaisia. Joo. Niin eli voiko sanoa, että sitä ei enää ajatella niinkään transsukupuolisuutta sairautena, vaan moninaisuutena, mutta silti sitä hoidetaan kuitenkin terveydenhuollossa ja julkisella myös. Niin, no onhan siinä tavallaan ristiriita, että jos ajatellaan, että ei ole sairautta eikä häiriöitä, niin sitten tietysti herää kysymys, että miksi hoidetaan terveydenhuollossa jos terveydenhuollossa hoidetaan yleensä sairauksia tai häiriöitä, mutta näin ei haluta sitten ajatella identiteeteistä. Mutta ehkä siinä on nyt oleellisempaa niin kuin huomata se, että identiteettejä itsessään hän ei niin kuin terveydenhuollossa varsinaisesti hoidetakaan, vaan sitä siihen, jos me nyt keskitytään nimenomaan tähän sukupuoli-identiteettiin, niin sitä sitten sukupuoli-identiteetistä kumpuavaa ahdistusta siitä ja niin kuin kärsimystä siitä, että ihminen kokee olevansa eri sukupuolta kuin mitä hänen biologinen keho näyttäisi olevan ja se aiheuttaa sitten kärsimystä ja ahdistusta ja toimintakyvyn laskua ja tavallaan se terveydenhoidon idea on sitten se, terveydenhuollon toiminnan idea on se, että sitä kärsimystä voitaisiin lievittää. Joo. No vielä tuosta ICD-11 voimaantulosta, niin tuolla somessa oli erään transsukupuolisen kommentti, että hän oli huolissaan tästä muutoksesta, jos ei nähdä, kun hän itse koki, että hän tämä on sairaus, niin oli huolissaan tavallaan, että hänen oireidensa kuvaa ei sitten eri terveydenhoitotilanteessa enää tunnisteta ja hän ei niin enää nähdä tämmöistä sairaudesta ja dysforiasta kärsivänä, niin mitä sä ajattelet, että onko tämmöistä riskiä, että ei sitten niin kuin enää nähdä sitten? Mä ajattelen, että nämä diagnoosikuvaukset niin kuin on ainakin niin kuin psykologisella ja mielenterveydellisellä alalla ja psykiatriassa ja tällaisissa niin kuin sisäiseen kokemusmaailmaan perustuvissa asioissa, niin ne on aina yksinkertaistuksia. Ja kun me jonkun ihmisen tilannetta selvitellään, niin siihen perehdytään hyvin kokonaisvaltaisesti, että ei se nyt ole niin kuin diagnoosikriteerien pienestä heivaamisesta siihen tai tähän suuntaan kiinni, miten hänen tilanteensa voidaan ymmärtää. Että toiselta puolelta, jos diagnoosien kriteereitä laajennetaan ja väljennetään, niin se ei automaattisesti tarkoita sitä, että jos voi niin kuin jollain tavalla katsoa, että kyllä tämä nyt täyttyy, sitä ei voi sillä lailla laskea, että on tätä ja on tätä. Kyllä tämä nyt on ihan selvä juttu, että kyllä se niin kuin kokonaisvaltaisempi se arvio aina on. Ja nuoren ihmisen kohdalla varsinkin, koska nuorilla kuitenkin, niin nuoruusikäinen on kuitenkin niin kuin aina dynaamisesti muuttuva ihminen. Hän on niin voimakkaan kehityksen prosessissa, että ei nuoren tilannetta voi arvioida sillä tavalla, että vaikka nyt tämän keskustelun perusteella tänään täyttyy tämmöiset kriteerit, no se oli se arvio, ettei se sillä lailla toimi. Ja mä sitten olisi huolissaan suuntaan enkä toiseen. Joo. Eli ne diagnoosikriteerit ne on niinku kuvauksia, joiden tarkoitus on niinku helpottaa kommunikaatiota erilaisissa tilanteissa, missä tiedonsiirtoa tarvitaan, mutta eihän se ole niinku koko ihminen. Joo. No vielä viimeinen kysymys sitten. No osa näistä katuista, joita oliko se 50% on tällä hetkellä, niin on sitten aikuisena vasta lähtenyt tähän prosessiin ja saattanut silti katua. Ja esimerkiksi Sametti Orkidea-kanavalla tästä kokemuksestaan kertova henkilö, niin hän on ainakin peräänkuuluttanut tämmöistä kokonaisvaltaisempaa hoitoa, mutta onko se muuttunut jo nyt tavallaan, että ne tämmöiset mielenterveysasiat ja tämmöiset terapiahoito suosittuu huomioida vai onko suunnitelmissa, että se hoito laajenisi, koska eikö tuossa brittien CAS-raportissakin vähän samaa siellä päässä suunniteltu, että voisi vähän kokonaisvaltaisemmin huomioida sitten? Ajattelen, että kyllä pitää olla kokonaisvaltaisempaa, ainakin varsinkin niin kuin kehitysikäisten kohdalla, mutta miksei aikuistenkin, mä itse työskentelen näiden alaikäisten kanssa, että ei voi ajatella, että tämä on semmoinen ongelma, että kun nuori on
tässä ja nyt ahdistunut sukupuolestaan, niin hän ajattelee, että hänelle auttaisi nyt nämä fyysiset hoidot, niin muitta mutkita aloitetaan fyysisiä hoitoja. Niin kuin on koittanut tässä korostaa, niin se tilannearvio on yksilöllinen ja monipuolinen ja sitten se voi sisältää sitten muuta niin kuin psykososiaalisen tuen piiriin ohjaamista tai psykoterapeuttiseen hoitoon tai psykiatrisen häiriön hoitoon ohjaamista ennen kuin voidaan edes tehdä tätä niin kuin korjaushoitojen arvioa tai rinnakkain tai hoidon kanssa rinnakkain, ennen kuin kaikki vaihtoehdot on mahdollisia. Mutta pitäisi niin kuin kaikki ihmiset, jotka määrittää identiteettinsä eri tavalla kuin sukupuoli-identiteettinsä eri tavalla kuin biologisen kehonsa mukaan, niin ei tarvitse eikä halua mitään hoitoja ja he varmasti hakeutuvat sitten, jos he tarvitsevat johonkin asiaan, esimerkiksi keskusteluapua, niin hakeutuvat sen piiriin sitten. Ja sitten osalla nuorista, jotka on kovinkin ahdistuneita, niin ei ole missään tapauksessa nyt ajankohtaista lähteä fyysisiä ominaisuuksia muokkaamaan, niin silloin luonnollisesti suositellaan, ehdotetaan, tarjotaan ja yritetään järjestellä jotakin muuta hoitoa. Ja palveluvalikoimaneuvoston suosituksen mukaisesti, kun tämä asia on nykyään niin isosti valtavirtaa yhteiskunnassa ja tästä niin paljon puhutaan, niin tämä ensisijainen psykososiaalinen työskentely, kun nuori niin kuin alkaa tuoda esille, että hän kokee tässä erityistä ja että hän ajattelee, että tämän asian takia pitäisi tehdä jotain, niin se pitää järjestyä niissä palveluissa, mitä hän tarvitsee paikallisesti siellä lähellä omaa itseään. Että jos ei ole samanaikaista mielenterveydellistä ongelmaa eikä tarvita niin kuin varsinaista psykiatrista hoitoa, niin peruspalveluissa tulee sitten olla mahdollisuus keskustella identiteettikokemuksestaan esimerkiksi opiskelijaterveydenhuoltopalveluissa, niin kuin saada tukea sille identiteettipohdinnalle ja reflektoida itseään. Ja sitten jos on samanaikaista psykiatrista hoidon tarvetta, niin sama siellä, missä se ongelman vakavuusasteen mukaan kuuluu hoitaa, niin siellä pitää samalla pystyä sitten tätä sukupuoli-identiteetin kysymystäkin eristämään, tätä sukupuoli-identiteettiin liittyvää pohdintaa ja ahdistuneisuutta ja kaikkea sitä, niin ei pidä erityistää niin kuin johonkin eri lokeroon, että ihminen on kokonaisuus, jos hänellä on muitakin asioita, niin tätä hoidetaan siinä sen osana ja siihen tarvittavaa tukea. Ja toki sitten meillä on tämä varsinainen fyysisten korjaushoitojen harkinta meillä on keskitetty, mutta näissä palveluissa, joissa sitten tehdään sitä diagnostiikkaa niin kuin näiden korjaushoitojen ajankohtaisuuden ja soveltuvuuden oikea-aikaisuuden miettimiseksi, niin ei voida kaikkea psykososiaalista tukea keskittää niihin, vaan sitä valmiutta pitää olla niin kuin tukea ihmisiä sukupuoli-identiteetin pohdinnassa muuallakin. Ja niitä on hirveän erilaisia tietysti, että jonkun kohdalla varmasti se on niin kuin peruspalvelujen tasolla käytävää keskustelua, ja jonkun ihmisen kohdalla joku tarvitsee niin kuin osana mahdollisesti pitempääkin psykoterapiaprosessiansa niin kuin tilaa tarkastella tätä asiaa. Että niitä tilanteita on hirveän monenlaisia. Ja toisaalta sitten jos ajattelee tätä, että niin kyllä se identiteettikokemus voi toki muuttua siis sekä niin kuin molempiin suuntiin ikään kuin kypsilläkin vuosikymmenillä, että toki sellaisia ihmisiäkin tiedetään, jotka ovat sitten ihan aikuisuudessa lähteneet muutosprosessiin ja myöhemmässä aikuisuudessa sitten kuitenkin niin kuin käsitelleet asiaa vaikka terapiasuhteessaan ja miettineet sen ratkaisun oikeutta, vaikka kaikki on tapahtunut kypsessä aikuisuudessa. Että ihmisen identiteetti on monimutkainen ja vaikka sen kiivain kehitysvaihe on nuoruusiässä, niin kyllä se hiljalleen voi aikuisiässäkin sitten edelleen elää ja elämässä voi olla tapahtumia, jotka saa sitten identiteettikehitystä muuttamaan suuntaan. Osaatko sanoa, onko tällä hetkellä niin tuo aikuisten puolella, saako siellä kanssa sitten yhtä lailla, niin mietitäänkö niitä vaihtoehtoja vai korostuuko se tässä nuorisopsykiatriassa se? Varmaan me enemmän tähän niin kuin nuorten puolella, koska me tiedetään, että se nuoruusiän identiteettikehitys on vielä niin keskeneräinen niin usein, niin me ollaan niin kuin varovaisempia ja sitten toisaalta sitä tukea varmasti tarjotaan enemmän kuin mihin aikuispuolella on, kuin mitä voidaan tehdä, että ehkä sitten toki jos aikuisella henkilöllä, jolla on samanaikaisia psykiatrista hoitoa edellyttäviä häiriöitä, niin niihin pääsee niin kuin nyt psykiatrisia häiriöitä hoitoon yleensäkin pääsee ja osana sitä hoitoa sitten sitä identiteettiasiaakin voi käsitellä. Mutta varmaan me enemmän tähän niin kuin nuorten kohdalla panostetaan, koska
koska me tiedetään, että nuoruusikäinen on vielä keskenkasvuinen. Kiitos haastattelusta. Kiitos mielenkiinnosta.